sellainen aamu, että mun tekis mieli läski ihmisiä naamaan. Aurinko paistaa ja vettä sataa, taitaa tulla. No, tää on ollut erikoista aikaa. Joten tässä on tehty kaikennäköisiä rästihommia ja... No, tässä on tehty kaikennäköisiä rästihommia. Suomeksi sanottuna oikeastaan niin kuin mitään järkevää saanut aikaa. Kuten varmaan tää video kai tässä on mitään järkeä, mutta... Lähetään näistä, mitä mä muistan, mitä mä en ole käsitellyt. Mä jossain vaiheessa sanoin, että on semmonen 5 metrin tiputus. Mä oon tätä meidän pitbullia ulkoiluttamassa. Tässä on yksi hyvä esimerkki. Eli tässä kun koneella on raivaussahalla ajellut, niin saattaa olemaan vähän märkää, niin siellä on vähän liukasta. Ja tässä on semmoinen yksi hyvä paikka, että ei välttämättä haluaisi tipahtaa. Se voi sattua, epäilisin. Pari kertaa ollut lähellä. Ja tässä on itse asiassa tien toisella puolella. Tosi välttämättä ehkä ihan noin jyrkkä, mut tää on vähän syvempi. Se painuu ton ryteikköön. Tässä mä itse asiassa on kaatunut koneen kanssa. En onneksi pyörinyt hirveän kauas ja sitten itse asiassa tuossa vähän matkan päässä, niin missä mä tipahin. Ja sitten yhden mä itse asiassa menin raivaussahan kanssa sille, että mä kaaduin ja sitten pyörin sen pienimmän tuossa alas. Se ei ollut hirveän mukavaa. Että jos miettii sitä, että mikä kärpäsellä oli viimeinen ajatus, kun lenti 80 tuulilasiin, niin takajalat, niin se oli vähän vastaalla. Siinä kun tipahti ja kone on käynnissä, niin mietti vaan, että pidä terä kaukana naamasta. Joo, mä en tiedä minnekään mulla on menossa. Mä nyt seuraan meidän koira. Mä en mitään tietoa minne tää haluu mennä, mutta mennään nyt. Neiti saa päättää suun. Päästään sit seuraavaan aiheeseen. Ois ehkä voinut ikään aloittaa aiheella. Venäjä vastaa Unkari. No, mä en oikein tiedä mitä mieltä mä oon siitä. Tai tiedän mä sen verran mitä mieltä mä oon, että se on ihan perässä. Ei siinä mitään järkeä koko touhussa, mutta politiikka on yleensä hirveästi sotkeutunut ja vielä vähemmän näillä videoilla, enkä sotkeudu nyttenkään muuta sanomaan, että se on perässä. Miten se täällä näkyy? No, täällä. Se ei näy mitenkään. Ainut on tietenkin, että nää nyt tietää, että mä tuun Suomesta. Niin joku taisi sekoittaa Unkaria Suomen pikkasen. Onko siellä kuitusen kotimaassa menossa sotaa, mutta joo, se oli Unkari.
Täällä jo ei näy. Se, mitä paikallisissa uutisista on ymmärtänyt, niin se näkyy silleen, että ketään on Unkarista ja Venäjältä, niin tietenkin kun Swift-pankki tai yhteys lähti kävelemään venäläiseltä pankilta, niin sitten täällä eikin unkarilaiset ja venäläiset, niin heillä nyt vähän niin kuin tyssä rahansaanti, ja se nyt tietenkin on ilmeisesti vaikuttanut jonkin verran, että osa hotelleista on majoittanut esimerkiksi unkarilaisia ilmeisesti nyt sitten ilmaisiksi. Kai jonkinnäköistä ruoka-apuukin on tarjolla. Että autetaan perinteiseen taimaalaiseen tapaan. Mutta muuten niin ei ainakaan vielä toistaiseksi näy. Ainut oli se, minkä mä näin uutisissa, että Taimaa ei ota kantaa suuntaan tai toiseen. Mikä nyt ehkä sinänsä on hirveä yllätys. Pysyy niin sanotusti sveitsiläisenä, että puolueet on mihinkään suuntaan. Tänä vuonna Venäjän ja Taimaan piti rakentaa taas yhteistyötä, mutta se nyt voi olla, että se on vähän sit jämähtänyt, että se ei varmaan tapahdu lähiaikoin. Reilun tunnin verran yrittänyt löytää yhtä ruuvimeisseliä. Mä toin Suomesta sellaisen ruuvimeisseli-sarjan, että sä voit aina vaihtaa pää. Mä tiedän mihin mä laitoin, sen ei oo. Kukaan ei tiedä, kukaan ei oo lainannut. Okei. Okay. Sitten normaali lattapäisiä ruuvimeisseliä. Mä tiedän, että mulla on niitä ollut täällä 4. Ei löydy yhtään. Käyn sitä vähän kyselemässä, että joo, missäköhän olisi. Pikkumuksu tietää, hei, tän näki yhden niin tuolla majassa, missä sitten nämä majailee. No, mä käyn hakemassa sen sieltä. Niin. Tää nyt on vääntynyt. Tää oli siellä maassa. Mä en tiedä, onko täällä kaivettu reikää vai mitä. Ja niistä kaikista 5 mä löydän yhden. Mulla alkaa vähän niinku riittää. Mä oon pitänyt täällä näin niin kaikki työkalut tässä ovella, että tietää missä ne on, saa nopeasti jos jotain tarvitsee. Mulle riittää. Jos mä lähdetään käymään tänään kylillä, niin mä hommaan ison työkalulaukun. Mä pakkaan kaikki tonne, lyön sen sängyn alle, koska sängy on yllättäen meidän makuuhuoneessa. Ja makuuhuoneen ovi on aina lukossa. Me pidetään makuuhuoneen ovi lukossa. Lähtökohta on siinä. Ja jos joku jotainkin haluaa, niin saa tulla kysyä multa. Ja sitten mä joko lainaan tänne, lainaan. Mulle riittää. Ne kaikki vuodet, mitä mä oon ollut, niin koskaan ei ole sattunut näin, että niin kuivakausia. Täällä niin tulee vettä, mutta onko tää jo 3. viikkoa? Välillä sataa ja välillä ei. Mutta täällä nyt on taas yön ja aamun satanut. Täällä on melko märkää. Nyt on hyvä aika jatkaa sitten tätä hommaa. Ehkä tehdään polttopuuta. Tosiaankin aika sitten aloitin tekemään, mitä nyt noita puita on kaadettu, niin niistä tehdään sitten hyvän kokoisia klappeja. Tässä nyt on taas kaadettu uutta puuta. Pitäisi laittaa palasiksi, niin jatketaan siitä. Selkä tykkää taas, mutta minkäs teet? Jostain se taas täytyy alkaa.
ongelmia taas rouvan siskon koiran kanssa. Tykkää tulla tänne päin. Koirat tietää tasan tarkkaan 10 sentin tarkkuudella rajaa, missä menee tonttien tilukset. Vai mun siskon koira tulee tälle puolelle, niin sitten alkaa taas tappella. No. Jaksa kiinnostaa. Mut, joo. Meikäläisen työpöytä taas harveni. Työtaso lähti kävelemään. Täytyneen rakennella varmaan uusi työtasokin. Ja siivota tääkin loppuun. Mä sain siivottua itselleni nurkan tohon noin harjoitteluun varten, mutta ei mulla painoja. Mä oon käytännössä sitä dippitelinettä nyt jonkin verran. Ja sitten itse asiassa mulla on TRX ja toi on, mikäs tän nimi nyt oli, Jungle Gym. Vähän sama kuin TRX, mutta tässä on kaksi omaa ihnaa. TRX:ssä on vaan yksi. Ajattelin, että käytetään nyt tätä näin. Vietään TRX:tä parempana. Aikaisin. Täytyy laittaa kirvestä vähän terävämmäksi. Alkaa tekemään puita. Siinä käy kun jättää mitä tahansa pikkasen ulos. Siellä alkaa sit tulla tällaisten kavereiden kotipesiin. Jotain saa aikaiseksi. Muutama pölli ja muutama tikku ja näitä nyt on roudattu. Ton verran saatu. Eikä nytten me seurataan kuinka laittaa ränni kiinni, kun mua ei kuunneltu tällä kertaa. Tää oli kolme parempi idea. Noi toinen.
Hyvin savut. Noitten kaverten ruoka tulossa. Lähdettiin käymään sitten kylillä. Nyt vaan ensimmäinen pysäys, ne käydään sukulaiselta. Tässä on itse asiassa molemmin puolin tiet siskot ja isoäiti. Rouva jättää isoäitille vähän ruokaa, tainnut olla sängyn pohjalla vuoden verran, että saa nähdä, tuleeko vielä hautajaiset missä vaiheessa, mutta se on taas elämää. Lähdetään syömään ja jos on marketti, niin käydään varmaan ostamassa jotain peruseineksiä ja ehkä jotain pikkuherkkuja. Meidän nuorimmainenkin taas mukaan. Vähän tylsä autossa. No, missä on luo? Se söit sen jo. Se oli nopeata toimintaa se. Katsoa samalla, jos löytäis nyt sellaisen työkalulaukun. Mä oikeesti. Mä otan kaikki noi työkalut. Olemassa olevat täytyy ostaa uusia, kun ei taas löydy ruuvimeisseleitä talosta, niin muutama ruuvimeisseli. Ja ne on sitten lukkojen takana. On pieni epäilys, että mitä niillä on tässä tapahtunut. Joku on leikkinyt ja ne voi olla nyt missä vaan. Ainut ruuvimeisseli, mikä löytyi, niin oli vähän sen näköinen, että siellä oli leikitty. Siellä oli kaivettu monttua maa. Mutta semmoinen periaate, että vaikka on vahva epäilys, niin mä nyt annan niin sanotusti isän kädestä, niin pelkä epäilyn takia täytyy jäädä kiinni. Mutta nää oveli perkele nää mukulat. Jotain, mitä mä nyt on tuonut Suomesta, niin on kadoksis kanssa. En usko, että koskaan löytyy. Mulla on aina vähän semmoinen pieni epäilys, kun jotain katoo, niin sen jälkeen, kun mä sitä alan ehtimään ja mä oon siitä äkänen, niin se on melko varmaa, että sitä ei löydy mistään. Ja joskus satunnaisesti sitten joku löytää se jostain ihmepaikasta, että mistä mä oon jo melko varma, että mä oon kattonut sitä ihmepaikasta, mutta sitten jotenkin kummasta sieltä löytyy, kysyy mistä, niin se löytyy sieltä ihmepaikasta. Ja
kun mä oon sieltä jo kattonut. Et kai tässä maailmassa on sitten kuitenkin taikaa olemassa. Tai sitten toi kämppä on neljännen ulottuvuuden siinä rajamailla. My headlight. Uskotko, että ääni tulee paljon paremmin, jos muistaa laittaa mikrofonin käyttökuntoon? Puhu kädellä. Uusi merkitys. Joo, eihän täällä löytynyt sellaista työkalupakkia tai laukkuu. Täytyy tilailla. En jaksanut tilailla. Paljon mukavampi aina saada rahat tiskiin ja kamaa mukaan. Elektroniikan mä yleensä tilailen, kun ei näissä tuppukylissä semmoista, mistä sais niinku kunnon elektroniikkaa. Pitää aina lähteä jonnekin sellaiseen, missä olisi isompi valikoima. Itse asiassa mä en tiedä, mä en ole Sumpoonin keskustassakaan nähnyt kunnon elektroniikka- tai kameraliikkeet. Siis silleen, että mistä saisi semmoista tavaraa, mitä mä tarvitsin. Mikä nyt ei välttämättä tietenkään ole elektroniikkaa tai kameraliikkeen laadun tai et se mitä kuitunen haluaa, mutta sillä pääsee aika pitkälle. Tai mitä kuitunen tarttee ja haluaa. Oh, käytiin syömässä, että saa siitä yhtään videota. Nyt kun mä teen mät tai kuita, niin se on kilpailu. No ei, jaksan. Rouvan kanssa mentiin kerrankin kaistaan syömään, ettei ollut ketään ylimääräisiä japinoita jaloissa. Niin ajattelin, että jätetään kamera ja kaikki pois. Syödään rauhassa. Voidaan vaikka vähän jutellakin. Tartti keskittyä meikäläisen säätämiseen näiden kameroiden mikkien kanssa. Mut joo. Tässä tuossa ravintolassa me käydään ehkä kerta viikkoa. Todettu, että sieltä saa aina niitä tiettyjä ruokia, mitä molemmat tykkää syödä, niin saa aina saa tasalaatuisesti, eli hyvän. Itse asiassa sieltä mä löysin mun uuden suosikin. Itse asiassa muista, mikä nyt oli paikallinen nimi. Mä sanoin sitä, että se on maissisalaatti. Se on vähän kuin papajasalaatti, mutta papaja on korvattu maissilla ja se on ehkä hivenen makeampaa, yhtä tulista, jos näin haluaa. Ja sit siinä on suolakanan munaa. En mä tiedä. Se on käytännössä salatti, tomaatti, maissi, sipuli. Ei oliko herneitä ja sit vähän pähkinää. En mä tiedä. Mun uusi suosikki kyllä ehdottomasti. Ja raakaa lihaa tottakai.
tiedä minkä takia nyt rouva on sitä tykännyt pari kertaa. Siis joo, ihan ok, siis raakaa lihaa. Piivilihaa vetty pieniksi palasiksi, murjottu oikein kunnolla ja maustettu oikein tulisesti. Ihan ok. Aina tietenkin vaan kun syö jotain raakaa, niin aina miettii, että mitäkään lutikoita ja muita lapamatoja tulee saatua samalla. Mutta suuri osa niistä lähtee vissiin lääkkeelle. Joo, niin. Tosiaan laukku. Nyt ei saanut laukkuu. Täytyy se tilata se Terekso. Voisin nyt tietenkin lyödä ne kaikki kamat lukkeen taakse nyttenkin, mutta mä jaksan. Helpompi saada johonkin laukkuun, mitä voi liikutella vapaasti tai helposti. Tuommoinen laatikko nyt ei ole niin helppo. Käytiin nostamaan duria näille ruokaa taas. En pitäisi lähteä kolme ajaa. Mä lähden ajaa. Kamalai. Ja taas mennään. Joo, aikaisempaan mainintaan siitä, että Taimaa on pysynyt puolueettomana. Perun sanani uusien saamani tietojeni mukaan. Taimaa on ottanut Ukrainan kannan, eli ilmoittanut, että Venäjä on väärässä. Sen lisäksi niin Ukraina on pyytänyt Taimaltakin apua konfliktiin ja ilmoittanut kansalaisille, että vapaaehtoiset saavat lähteä sitten sotimaan tai jotain muuta vastaavaa. Ja täältä on porukkaa lähdössä Ukrainaa ihan sotimaan. Miten valtio tukee sitä, niin hengellisesti ilmeisesti. Mutta joka tapauksessa yksityiset ihmiset antaa rahaa näille, ketkä haluaa lähteä sotimaan. Ja täältä nyt on vissi ensimmäinen lasti lähdössä. Et näin. Tässä vähän venäillään, josko sais tehtyä pienen uukkari. Sen verran kaukana seuraava uukennuspaikka. Siinä olisi tuoreita sammakoita ja toukki. Doddy. Jätinkö mä kameran päälle koko ajaksi? Aikaa pikkuhiljaa. Marketitkin taas heräilee. Täällä on ihan rutosti porukka. Aikaa taas löytyy erikoisuuksiakin siitä, että
Onks muuten mulla mikki päällä? Toimii vielä ainakin tän mukaan. Jees. You want to eat spaghetti tai? Yeah, no then you eat. Mä vihaan yleistyksiä, mut niinkun naisen logiikka. Mä nyt ennen kuin mä sanon mitä ääneen, niin mä katsoin tilastoi, että miltä näyttää, minkälainen on katselijakunta tällä kanavalla. Mulla on, tää nyt on Googlen mukaan, mulla on noin 5% kanavan videoiden katselijoista on naisia. Hienoa. Se olisi olla enemmänkin, mutta toivottavasti nyt ei se 5% lähde pois. Naisen logiikka. Meillä nyt on toi pieni sihuovapentu. Ja tälleen se kulkee mukana, mutta niin kun, nyt kun tullaan markettiin tai tänne torille, niin sä et voi jättää sitä näillä keleillä tietenkään autoon. Täällä on ihan sikakuuma. Täällä on tällä hetkellä 32 astetta lämmintä. Musta auto, vaikka jättäisi ikkunat auki, niin ei siitä tule yhtään mitään. No, se sitten vaatii, että sä lähdet tonne noin kantamaan. Sä otat sen. Siis minä otan sen käsikynkkään ja me kävellään tää tori sitten läpi. Jossain vaiheessa tietenkin toi mikä tahansa koira, mutta eikin pentu, niin se nyt jaksaa istua. Se minkä istuu kuuma, se on tuolla torillakin sylissä olla ja se alkaa kiukuttelee. Ja et sä oikein voi sitä kävelyttää. Täällä on nyt tällä pienellä toriplantilla, niin mitäköhän mä arvioisin, täällä on pari tuhatta ihmistä tällä hetkellä. Niin se on koko ajan ihmisten jaloissa, niin ei se onnistu. Sun pitää kantaa, se alkaa kiukuttelee. Ja no, mentiin jo tonne, niin mä sanoin etukäteen, että hei, että katsotaan kaikki ne painavat, mitä halutaan kantaa. Eli kyllähän se otetaan 50 kiloa kalaa kerralla. Siinä saa kissat ja koirat ja ihmiset, niin ruuat ja sitten mitä nyt possua ja kanaa ja mä sitten kannan ne tänne näin ja sitten mä vaan ilmastoin, niin istutaan sitten sen aikaa autossa koiran kanssa nyt mitä sitten rouva ja nyt tällä hetkellä toi muksu, niin sitten ostelee näitä pikkujuttuja, että jos haluaa jotain herkkuja tai salaatteja tai muuta, niin he pystyy sitten kantamaan ne kyllä kahdestaan. Niin, mä nyt ensinnäkin sanoin, että voisiko jättää koiran kotiin, että se nyt varmaan pärjäisi sen aikaa siellä, mutta ei oteta mukaan, ok. Sitten kierretään koko tori, katsellaan mitä on. No, ok. Sitten otetaan niitä vähän painavempia. Mä tuun tänne näin, nyt tuli sitten soitto, että menin sen muksun kanssa syömään, tuut sä sinne. Silleen, no mites mä nyt sinne tuun? Ei se nyt siitä muutu, koira kiukutteli jo tossa noin, että jos me nyt taas tullaan, niin ei se nyt oikein oo koirankaan kannalta hyvää, niin joo, hän syö sitten. Minä ja mun kaveri nyt sitten ollaan täällä. Auto ilmastointi huutaa täysillä kylmän puolesta, ei moottorin puolesta. Ja naisen logiikka. Voisi sitten mitä muuta nyt sitten voisi päivitellä tässä samassa. Hei, mä tein Discord-serveri. Tos varmaan semmoinen keskustelu silloin tällöin lähtisi käyntiin asioista, niin se tos YouTuben omassa niin kuin viestisisällössä, niin mä oon itse ainakin kokenut sen, että se on ehkä joku itsekin, jos menee jollekin muulle kanavalle, niin se on kysymys, sit siihen joku vastaa tai ei, niin mä teen Discord-serveri. Ja
Jos Discord ei ole tuttu, varmaan aika monelle se ei ole tuttu, niin se on ollut kuitenkin pystyssä 6-7 vuotta se palvelu, eikä ilmanen tämmönen, sanotaanko nyt keskustelufoorumi, se lähti aikoinaan käyntiin niin pelaajaporukoita varten, mutta se on siitä laajentunut, niin sitä on povattu, että se on kans tämmönen tulevaisuuden alusta, niin kokeillaan nyt. Mä laitan tuohon alapuolelle niin linkin siihen, mutta Discordissa se pitäisi löytyä Kuitunen nimellä, mutta se on sen verran uusi, että voi olla, että se joku tuloksista löydy, niin mä laitan linkin. Sitten sellainen, että jos haluaa tukea kanavaa, äiti lähetä rahaa, niin mä laitoin 2 linkkiä. Toinen on PayPaliin ja toinen on sellainen palvelu kuin PayMeO Cafe. Eli nimensä mukaisesti ne tarjoaa mulle kahvit. Mutta mulla oli tämmönen hieno ajatus, että ei vaan pelkästään pyydetään rahaa, niin saatte nimikkopuu. Eli mä nyt laskeskelin nyt heti ulkomuistista muista taas, mitä mä valehtelin sinne hinnoista, mutta jos haluaa tukea kanavaa, niin jokunen euro, niin saa nimikkopuun sitten ja laittaa hei siihen viestiin sitten, että millä nimellä haluaa nimetä ja keneltä mahdollisesti, niin jos haluaa laittaa ex-vaimolle siihen puun nimen ja FU, niin ok. Jokainen päättäkö itse, mutta tietenkin meillä sinne haluaa sitten niin kuin normaali nimi, mutta jos haluaa tukea kanavaa, niin sitä kautta PayPalin ja Paimia Coffee linkit löytyy niin kanavan pääsivulta ja jatkossa löytyy sitten edelleenkin niin tekstiosiosta siitä alapuolta, kun klikkailee. Jos haluaa tukea kanavaa. Toisaalta nyt tässä maailmantilanteessa, niin ensisijaisesti, niin laittakaa, jos haluaa auttaa, niin Ukrainaa. Mitä kukakin pystyy ja haluaa, niin Ukrainaan. Ja en tiedä sitten, onko punainen risti vai minkä kautta tällä hetkellä menee paraiten, mutta ensisijaisesti niin joo, tukikanavalle on ihan kiva, mutta tukekaa Ukrainaa ennen minua ainakin. Pätkii taas, mut niin. Tuki on aina tervetullutta. Mulla on pitkän aikavälin tähtäin tietyssä mielessä, että mä pääsin Suomesta kokonaan eroon tietyssä mielessä, niin aletaan laittaa paukkuja taas tähän kanavaan ja tähän liittyen sitten kaikkeen muuhunkin. Mutta vaikka ei pääsiskään niin sanotusti Suomesta eroon sitten, niin mistä tuli mieleen, että tämä viikko nyt on ja oikeastaan viime viikkokin mennyt aika paljon niitä Suomen pään hoitoon. Nyt en normaalisti poikkeen joutunut laittamaan sinne paukkuja. Mulla oli paljon taas suunnitelmia, mitä mä täällä olisin touhunnut. Tietenkin tämä vesisade, mikä nyt itse asiassa loppui käytännössä tossa eilen. Nyt on taas näyttää normalta kuivalta kaudelta ja jatkoa, en tiedä. Niin, Suomen pään kuviot on sotkenut vähän se. Joutuu sinnekin jotain ilujen takia tekemään. Mut se on mun ongelma. Mut joo.
But they want to eat. But they want to eat. I can eat everything. I will give one of you. And I have enough dinner. You dinner. No. This I know. Like fried cricket. I don't know what this food. Something like this, I don't. Joo, nämä päivät on aika erikoisia, mutta nyt pitäisi alkaa taas kuivakausi. Joo, vaikka on ollut koko ajan semmoinen fiilis, että ei ole saanut mitään tehtyä, niin mä tiedän, jonnekin taas viikko on kadonnut tekemättä mitään tai tehty niin paljon, että tuntuu, että ei ole tehnyt mitään. Joka tapauksessa. Kiitoksia ja valot sammuu nyt.